Niin, uusperhe-elämää ja uusperhe-elämää kirjolla toki, mutta en nyt otsikoinut sitä tuohon, kun ajattelin ensin, että ollaan vähän yleisemmin ja sainpas ympättyä kuitenkin vielä muuta tähän loppuun. Olen Immosen Hanna, Heli-Annana taitaa näkyä tuossa nimi sitten, jos täällä Teamsissa katsoo virallisesti, onkin Heli-Anna, mutta Hannana aina esittelen joka paikassa. Lyhkäisesti itsestäni sen verran kerron, että olen sosiaalityöntekijä ja kasvatustieteilijä ja jonkunmoisia terapiakoulutuksiakin löytyy ja nepsyvalmentaja, mutta tässä yhteydessä uusperheneuvoja lienee se tärkein nepsyvalmentajien ohella. Yes. Eli mikä on uusperhe ja uusperheen muodostumisesta ja kehitysvaiheesta teorian taustan mukaisesti ja sitten neurokirjosta uusperheessä. Mutta mä taidan tehdä nyt niin, kun mä oon puhelimen netin varassa, niin mä pistän kameran siksi kiinni, että ei satu mitään. Mietin linjan katkeamista, mutta jatketaanpa silti. Eli uusperheen määritelmää nyt virallisesti, eli tarkoittaa sitä, että ainakin toisella puolisosta on lapsi tai lapsia. Eli ainakin yksi lapsi-vanhempi suhde, joka on alkanut ennen sitä parisuhdetta. Meillä Tilastokeskus viimeisin tilasto on vuodelta 2022 ja silloin uusperheitä oli Suomessa 49 630. No, tuo luku ei kerro ihan sitä kokonaisuudessaan, koska sitä lukumäärää, koska ihan kaikkia siihen ei pystytä tilastoimaan. Esimerkiksi vuodesta 2023 alkaen uusperheessä ei ole laskettu perheitä, joissa vanhempi on väestötietojärjestelmän tietojen mukaan asunut nykyisen puolison kanssa jo lapsen saavissa. Mutta tuossa tuommoista virallisesti. Ja nyt lähdetään siihen, että korostetaan sitä, että uusperheen alku on ihan varmasti erilainen kuin ensiperhe. Eli ydinperheen alku. Mä puhun nyt tässä esityksessä ensiperheestä. Te varmaan moni tunnette paremmin käsitteen ydinperhe, mutta me uusperheneuvojakoulutuksessa saaneet ollaan opittu tämä ihana hyvä termi ensiperhe. Ja sitten mä korostan vielä aina, että uusioperhekään ei ole olemassa, voimme olla kierrätyskama kukaan. Ollaan uusperheitä. Alussa unohtui sanoa, olen itse myös kokemusasiantuntija aiheessa sillä tavalla, että on vuosikausia jo asunut ja elänyt uusperheessä. Eli minulla on omat biologiset lapset ja sitten puolisolapsinen. Eli olkoon sitten vaikka tässä yhteydessä nimikkeenä bonusvanhempi sitten myöskin. Mutta niin, uusperhe muodostuu uusparin ympärille. Kaksi aikuista ihmistä rakastuu toisiinsa ja toisella tosiaan on sitten, vähintään toisella on se biologinen lapsi siinä olemassa. Ja uusperheen lapset on määrittelyssä tietenkin merkittävässä asemassa myös, koska ihan ilman heitäkään olisi sitä uusperhettä, mutta se alku kaikki muodostuu se uusparin ympärille totta kai. Voimakkaimmat kiintymyssuhteet on vanhempien ja lasten välillä kuitenkin aina uusperheessä olemassa. Mikään uusperhe ei ole samanlainen, eikä tietenkään mikään ensi- tai ydinperhekään ole samanlainen. Ja uusperheen muodostuminen on vuosien prosessi, eikä sitä voi verrata siksi suoraan perinteiseen ensiperheeseen, koska ensiperheessä perheenjäsenillä on selkeimmät roolit perustuen just biologiselle pohjalle. Uusperheitä kuvaa varmaan semmoinen, että sellaisen voi muodostaa kaksi aikuista ja lapsi, joka on vain toisen aikuisen biologinen lapsi, tai se voi olla perhe, jossa on vanhemmat omine biologisine lapsineen tai vanhemmilla omat biologiset lapsensa sekä yhteinen tai yhteisiä lapsia. Tai adoptiolapsia voi olla mukana tai sijaislapsiakin voi olla. Ja uusperhe voi ehdottomasti totta kai olla myös sateenkaariperhe. Eli ihan kaikkia toki ensiperheessäkin sateenkaariperhettä tai adoptiolapsia ja sijaislapsia, mutta tuo erityisyys on olemassa uusperheessä, joka erottaa sen ydinperheestä. Eli kuitenkin ainakin yksi lapsivanhempi suhde, joka on alkanut ennen sitä uusparin parisuhdetta. No, aina aikuiset ja lapset ei näe uusperhettä ihan samalla tavalla. Esimerkiksi uusperheeseen kuuluvat ihmiset voidaan nähdä eri tavoin. Lapsi voi kokea, että perheeseen kuuluu ainoastaan se alkuperäinen ensiperhe. Toisaalta joku tois voi kokea, että se on sekä se alkuperäinen ensiperhe että uusperhe on sitä perhekokonaisuutta. Mutta uuspari itse voi ajatella sitten taas toisin, että perheen muodostaa heidän silmissään he ja heidän kanssaan vuoroasuvat lapset tai yleensäkin biologiset lapset, joita toisella tai molemmilla siinä on.
No, bonussisarusten suhteet tuo uusperheeseen tietenkin oman, olkoon nyt vaikka monimutkaisuus tässä vaiheessa se sana, koska paitsi heidän keskinäisten suhteiden kautta, niin myös niiden verkostojen kautta, jotka he tuovat siihen uusperhekuvioon. Ne saattaa olla hyvinkin laajoja ne verkostot. Ja toisaalta ne tuo tukea, mutta toisaalta ne voi tuoda myös haasteita. Ja sitten on myös ymmärrettävä, että lasten toiset vanhemmatkin on jollain lailla osa sitä uusperhettä. Mä asiakastyössä piirrän monesti sitä vähän näköiselle sitä uusperheen suhdeverkostoa, kun se aukaiseminen auttaa hahmottaa jotenkin sitä uusperheen erilaisuutta verrattaessa vaikka ensiperheeseen tai sitten toisiin tai sinne naapurin perheeseen vaikka. Kun siinä on niin älyttömästi saattaa olla sitä verkostoa ja suhteita ja yhteyksiä siihen itse uusperheeseen, joka on muotoutunut siis ensiperhe, joka on muotoutunut 1 tai 2 vanhemman ympärille, niin tässä tosiaan voi olla, että lapsia, joilla on molemmissa kodeissa uusperhe, jossa voi olla lapsia vaikka 2 tai useammankin biologisen vanhemman kanssa. Eli vuoroasujia ja asumisrytmejä voi olla useita erilaisia, tai voi olla lapsia, jotka ei vuoroasu, mutta ovat vaikka läsnä siinä arjessa vanhemman puheissa, tai voi olla 3 mummia siellä tai kummia, ja se arki voi muodostua hyvinkin semmoisena tiheän verkoston määrittämänä. Mutta tästä vähän kohta lisää. No, mitäs muuta siinä on? Uuspari muodostaa suhteensa suoraan siihen vanhemmuuteen. Joskus myös entisen parisuhteen raunioille. Eli ei koskaan ole sitä, että ollaan vain me 2, vaan siinä mennään tosiaan suoraan, se vanhemmuus on aina olemassa. Edellisen elämän asioiden toki olisi hyvä olla käsiteltynä, jotta ne ei loisi mitään kuoppia siihen uusparin ja perheen elämään, mutta aina se ei tietenkään niin ole. Uuspari voi alussa siinä rakastumisen huumassa ajatella, että ei se perheen perustaminen ole millään tavalla erilaista kuin ensiperhettä perustettaessa. Mutta kuten tässä nyt useamman kerran on jo niin todennut, niin ei se ihan kuitenkaan niin ole, vaan faktaa on se, että uusparin suhde ei missään vaiheessa etene sillä tavalla kuin ensiperheen parisuhde. Eli yhteinen aika on joskus kortilla eri tavalla ja sitä määrittää useat tekijät. On niitä liikkuvia osia siellä täällä ja on ehkä tuulimyllyä, joita vastaan taistella tai myötätuulessa mennä toki palapeliä, monenlaista loputonta tasapainoilua ja liikkuvia osia, ulkopuolisetkin asiat tulee. On lasten luonnonpitoa ja lapsiarkea ja oman vanhempansa omaa aikaa ansaitsevia lapsia ja harrastuskuskausta, päiväkotia, koulu, ekspuolisoja ja huoltajuusriitoja. Kuulostaa melko mukavalta, eikö? Ja lisäksi se uusperhe voi joskus muodostua tuorenkin eron jälkeiseen tilaan. Mikä tässä on se pointtina sitten? Se, että rajojen asettaminen on ensiarvosta niin se uusparin kuin koko uusperheen välillä ja sisällä. Kun tässä on niin hurjan paljon niitä liikkuvia osia ja ulkopuoleltakin tulevia tekijöitä. Eli uuspari asettaa sen rajat sekä sinne sen parin ja perheen sisälle, mutta myös sinne ulospäin. Voi olla niitä uusparin elämään ja arkeen puuttuvia, hyväkin tarkoittavia isovanhempia tai siskoja tai eksiä tai ketä siellä voisikaan olla. Joskus asiakkaat sanoo, että kun tuntuu, että eletään niin kuin akvaariossa, että kun kaikki on meille niin kuin avoinna ja kaikki voi sanoa mitä vaan meille, että me voidaan näin toimia, mutta sehän on se just, että siinä huomaa, että se rajojen vetäminen on hurjan tärkeää. No se arjen stressikurma, kun tuossa nyt kuvasin hirvittävää painetta, mikä toki on myös ensiperheessä ihan yhtä lailla niitä harrastuskuskauksia ja päiväkoteja ja kouluja ja muita. Mutta kun ne on koko ajan siinä läsnä, niin suurimpana syynä tietenkin perheen tunneilmapiiriin ne tuo ristiriitoja ja jännitteitä, kun tunnesuhteet on vasta muotoutumassa vuosienkin jälkeen ja ne vaatii aikaa ja panostusta ja kun ihmisiä on siinä verkostossa paljon. Mutta sitten kun se on se ihana rakkaus, se maailman ihanin vaaleanpunainen rakkaus, jonka avulla päästään aivan kaikista yli. Mikään ei kaada, kaikki on yhtä, vaan se rikkoutuneen ensiperheen jättämät kurjat asiat korjaa se rakkaus. Ja sen vuoksi uusperi päättää perustaa perheen. Ne lapset saattaa tavata ja ne ehkä tulee toimeen ja sitten voidaan vaikka muuttaa yhteen tai voidaan sitä asua eri osoitteissakin, mutta olla se uusi perhe. Sitten ollaan sitten siinä seuraavassa, kun ne toiveet ja todellisuus. Eli katsotaanpa vähän uusperheen kehitysvaiheita sitten seuraavassa diassa.
Eli kun uusperheen perheytymisprosessi tosiaan voi viedä vuosia tai viekin vuosia. Mä tämmöistä teoriaa pohjalta, tämmöisen Patricia Papernow tämmöisen teorian pohjalta haluaisin vähän kertoa tuosta uusperheen kehitysvaiheesta, jotka ei toki, nämä on yleistyksiä, toki eihän kaikki mene elämässä just jonkun teorian mukaisesti, mutta tutkittua on, että aika lailla se uusperheen perheytymisprosessi menee tämän mukaisesti. Ei se mene välttämättä niin, että syklit on jotenkin niin kuin peräkäisiä koko ajan, vaan ne saattaa, kuten ihmiselon kuuluu, niin vaiheessa voidaan palata edellisiä ja mennä välillä eteenpäin ja taas taaksepäin ja mennä siitä eteenpäin. Joskus me asiakkaiden kanssa puhutaan hissistäkin, että ne menee ylös ja alas eri kerroksia. Toki tavoitteena on aina päästä sinne ylös, mutta ihmiselämä on se, mikä määrittää. Eli päävaiheet on alkuvaihe, keskivaihe ja myöhäisvaihe, ja niiden sisällä on sitten omat tarkemmat vaiheessa, joista mä kohta kerron vähän lisää. Mutta uusperhe on siis tutkimusten, pakko sanoa tässä välissä vielä, että uusperhe on tutkimusten mukaan lasten kasvualustana aivan yhtä suojaava kuin se ensiperhe, kunhan kummassakaan ei ole repiviä riitoja. Ja usein uusparit onkin, kun on vähintään yhden eroa ehkä kokenut siinä lapsiperhe-elämässä, niin valmiimpia tekemään mitä vaan pitääkseen se uusperheensä ja parisuhteensa koossa. Mutta on muistettava kuulla lapsia herkällä korvalla ja edetä lasten tahdin mukaisesti, esimerkiksi just tuossa yhteenmuuttoasiassa. Olisi hyvä panostaa siihen isosti, koska oli molemmilla lapsia tai ei, kun kaksi perhettä yhdistetään omine kulttuureineen, on omia tapoja ja ihmissuhteita ja tunneilmastoja ja käytäntöjä, niin kyllähän sen tietää, että ei se ihan helppoa semmoinen ole. Ja uusperheen perheytyminen on todettu, että ensimmäiset 3 vuotta on semmoisen vähän kriittisempaa aikaa, jolloin perhe usein joko saavuttaa sen yhteisen elämäntavan tai sitten voi mennä erille. Okei, no niin, vähän nyt rönsyilen tässä. Mutta eteenpäin. Alkuvaiheessa oltiin siinä ihanassa vaaleanpunaisessa vaiheessa, kun se ehkä semmoinen mielikuvavaihe, jolloin aikuiset kulkee vielä ne vaaleanpunaiset lasit päässä ja haluaa kovasti, että kaikki onnistuu. Ja puolison lapset otetaan avosylin vastaan ja aikuiset uskoo aivan vilpittömästi, että kaikki tulee onnellisiksi ja sopeutuu. Ja eletään niissä haaveissa. Ja lapsetkin voi elää haaveissa. Ne voi elää myös semmoisissa haaveissa, että ne toivoo, että se bonusvanhempi häippäisi aika nopeasti siitä johonkin ja omat vanhemmat palasikin takaisin yhteen. Ja mä eroperheiden kanssa kun työskentelen, niin monesti onkin niin, että lapset paljon pitempään saattaa toivoa sitä vanhempien yhteenpaluuta, kun vanhemmat välttämättä itse hoksaakaan. Mutta alkusyklin sitten toisessa vaiheessa uusperheen aikuiset alkaakin tunnistaa niitä haavekuvia, että nämä onkin tosiaan haavekuvia. Nyt pitäisi alkaa yrittää yhdenmukaistaa sitä perhettä ja luoda semmoista vähän niin kuin joukkuehenkeä. Ja lapsipuolilta yritetään saada hyväksyntää tai niiltä bonuslapsilta. Ja aikuisille saattaa kuitenkin tulla semmoinen outo tunne, että ehkä nämä ei olekaan hyviä ja lapset voi torjua vaikka sitä bonusvanhempaa. Ja siitä tulee taas niitä hankalia tunteita aikuisille. Et ole mun äiti, et varmana ole mun isä ja et voi komentaa, että sä voi mua kieltää tuossa. Ja sitten tulee että nämä on minun lapset ja aina vaan te ja sinä ja sun lapset. Ja sitten alkaa jo se, että hävettää, että ollaan tässä, kun kaikkien piti olla niin onnellisia ja kaiken piti olla niin ihana. Puoliso saattaa tulkita nämä tunteet sillä tavalla, että no eihän tuo toinen osapuoli haluakaan oikeasti liittyä tähän perheeseen ja tulla se pelko, että taas epäonnistutaan. Tässä vaiheessa voi olla niin, että uusperhe jotenkin jakaantuu sillä tavalla omien biologisten linjojenkin mukaan. Olkoon niin, että siinä on yksi vanhempi, jolla on omat biologiset lapset tai 2 molemmat. Tai sitten siinä voi olla tosiaan sitten, no joo, ehkä kun eletään vielä alkuvaihetta, niin välttämättä ole sitä yhteistä vielä tullut, mutta vähän semmoista poteroitumisvaihetta niiden biologisten sidosten mukaisesti. Koska se poteroitumisvaihe jotenkin on sitä, että kun riitaisuus pakottaa, että alkaa tulla niitä riitasaa oloa ja pakottaa se äidin tai isän menemään jotenkin omien lastensa kanssa sinne arjessa siihen omiin suojiin. Ja se vahvistaa niitä biologisia linjoja entuudestaan, että sitten se vastapuolen aikuinen jääkin ilman tukea. Ja tässä vaiheessa sen muutoksen välttämättömyyden ymmärtää parhaiten justiinsa se bonusvanhempi, joka ei voi yhtään hyvin, kun se etsii sitä omaa roolia siellä uusperheessä. Ja jos rajoja ei ole vedetty siinä uusperheen alkuvaiheessa, niin viimeistään nyt on se tehtävä. Eli
kun se onnen täyttämä alkuvaihe, jotenkin se arki voi alkaa tuntua raskalta ja voimia vievältä ja tulee niitä erimielisyyksiä ja jatkuvia riitoja ja mentalisaatiokykyä tarvittaisiin valtavasti. Eli pitäisi jotenkin pystyä pysähtyä ja astua toiseen ja toisten saappaisiin. Ja on pettymyksiä ja kiukkua ja kaipausta ja sitä on lapsilla ja vanhemmilla. Ja ulkopuolisuuden tunne, se on semmoinen tunne, mikä on uusperheissä hyvinkin paljon läsnä jossain vaiheessa aina. En tarkoita, että koko ajan arjessa, mutta jossain vaiheessa. No niin, ja stressihän se tietenkin laskee sitä mentalisaatiokykyä. Niin lasten puolisosuuntaan ei varmaan voi ymmärtää, miltä tuosta tuntuu, kun ei pysty, kun niin tämä arki vaan pyörittää ja tämä on tätä riitelyä. Mutta tässä vaiheessa nimenomaan ne aikuisten parisuhde ja kommunikaatio ja tunnetaidot on ihan älyttömän merkittävässä asemassa. Ja toki kaikissa uusperheen kehitysvaiheissa, mutta erityisesti tässä vaiheessa. Ja fiksusti tekevät uusperheen vanhemmat, jos ne ottaa vaikka arkeen semmoisia aikoja, jolloin rauhassa ja turvallisesti ottaa puheeksi ne riidat keskenään, eikä syytellä eikä olla oikeassa ainoastaan. Ja sitten otetaan vielä vaikka perhepalavereja niiden lasten kanssa siihen lisäksi, semmoisia, jos kuullaan lasten ajatuksia ja tehdään yhteisiä sääntöjä ja korjataan ehkä niitä aiempia sääntöjä ja fiksaillaan ja semmoista säännöllisyyttä. Mutta tämä on jotenkin semmoinen, tässä vaiheessa aletaan puhumaan jo semmoista rähinän alkuvaiheesta. Tuossa mä oon laittanutkin tuohon keskivaiheessa semmoinen rähinävaihe. Eli uusperheessä esiintyy niitä kielteisiä tunteita, jotka kumoaa ne aluunelmat. Niin aletaan katsoa, että mitkä tunteet tässä oikein on luvallisia niin kuin lapsilla ja aikuisilla. Ja kun tulee niitä tunneyhteyden katkoksia, kun vuorovaikutus kapeutuu, niin tämä on just se tilanne, kun se negatiivisen kehän tuoma tunneyhteyden katkeaminen, niin kommunikaatiohaasteet, niin tämä on se hetki, kun sitä apua varmastikin tarvittaisiin. Uusperheen kehitysvaiheiden keskivaihekin saattaa tämän Paper Now mukaan viehtää 1-3 vuotta. Toki täysin yksilöllisiä nämäkin tilanteet. Mutta niin, mä hyppelen ajatuksissani aiheesta toiseen. Puhuin äsken siitä, että rajoja jos siinä alkuvaiheessa vedetty, niin nyt olisi se hyvä hetki kyllä. Eli ihan semmoisia konkreettisia sopimuksiakin voisi olla hyvä tehdä. Esimerkiksi se, että kuvasin siinä aikaisemmin, että kun se arki on niin täynnä kaikkea, niin siinä olisi hyvä ottaa vaikka siitä lasten menoja vähän raivata sitä kalenterista tilaa sille parisuhteen hoitamiselle, koska toimivaa uusperhettä ei ole ilman toimivaa kahden aikuisen parisuhdetta. No, tutkitusti tässä rähinävaiheessa riidellään eniten ulkopuolisuuden tunteeseen liittyvistä asioista, lasten tunteista ja kokemuksista, vanhemmuudesta ja sen jakamisesta, yhteisen perhekulttuurin luomisesta sekä sitten toimeentulemisesta sen entisen elämän kanssa. Ja tämä rähinävaihe nostaa usein esille semmoisia jäsenten omia sisäisiä kehitysprosesseja, esimerkiksi kiintymyssuhdetraumaa tai haasteita lapsuudesta tai aiemmasta parisuhteessa. Tämä vaihe on nimenomaan se, mitä sanoinkin tuossa, kun se negatiivinen kehä pyörii, niin tämä on se vaihe, kun parit ja perheet useimmiten hakeutuu ammattiavun tai vertaistuen luokse. Toki kaikki ei niitä voi pystyä sompailemaan läpi ominkin neuvoin, mutta joskus sitten on myös, saattaa olla edessä erokin. No sitten ollaan edelleenkin tässä keskivaiheessa, mutta mennään sinne loppuosioon, keskivaiheen loppuosioon, joka on semmoinen vähän toiminnan vaihe, kun ne on semmoinen pakkomuutoksen vaihe tavallaan. On tultava niiden biologisten rajojen takaa ihan kokonaan poissa ja luotava sitä uutta ja selkeitä pelisääntöjä. Ja tärkeää jotenkin tehdä sille uusperheelle omia tapoja, jättää ne menneet kokemukset taakse. Ja tosiaan, että ne on niitä uusperheen omia uusia tapoja ja ehkä jotakin perinteitä. Nyt kun sitä yhteistä historiaa alkaa olla jo vähän enemmän, niin todennäköisesti helpompikin tämmöisiä alkaa sopimaan. Ja esimerkiksi tämmöinen tilanne, että lapsi ja uusi aikuinen, eli tämä bonusaikuinen, voisi onnistua tässä vaiheessa hyvinkin selvittää välejä ilman sen toisen aikuisen, eli biologisen aikuisen tai vanhemman apua tai toisen puuttumista. Mutta pitää olla se lupa siihen, että on myös samassa perheessä olevilla aikuisilla lupa sitten settiä niitä asioita lasten kanssa, eikä vaan niin, että se biologinen vanhempi on aina, joka se siinä tilanteessa tulee. Tämmöisiä asiakastyöstä tulevia nostoja. Mutta rähinävaiheen jälkeinen aika on sitten yleensä seesteisempää ja siinä se toivoisin, että puhuminen on omaksuttu semmoiseksi olennaiseksi keinoksi elämässä. Nyt ollaan viimeisinä myöhäisvaiheessa. Vuosia on kulunut
Ehkäpä. Jollakin se menee nopsemminkin, ettei ole tässä vaiheessa mennyt sitä 4-6 vuotta. Mutta ollaan sitten siinä vaiheessa, että se perhe alkaa vahvistua ja parisuhteellekin on luotu lujempaa perustaa ja aikuiset toimii hyvin yhdessä ja yhteyksiä luodaan niiden lasten ja aikuisten välillä enemmän vielä. Tehdään yhdessä ratkaisuja ja perhe kykenee käsittelemään vaikeuksia, jotenkin semmoista meidän porukan aikaa. Ja sitten siinä viimeisessä vaiheessa varmaan moni uusperhe jo huokaiseekin helpotuksesta, kun sinne asti on päässyt. Ollaan jotenkin vakiinnuttu ja ei tarvitse kysyä oikeutusta siitä että olemassaololla, että me jotenkin itse pystytään nyt setvimään nämä asiat. Läheisyys perheenjäsenten välillä on kasvanut ja suhteet on keskenään niin avoimempia. Ja koko tämä setti on vaatinut aivan hirmuista työtä aikuisilta, mutta heidän avullaan tietenkin lapsilta, mutta se aikuisten rooli on ollut aivan valtava. Ja mikä siinä on se olennainen? Parisuhde on uusperheen ydin ja moottori, koska ne aikuiset on se, joka sitä pakettia on pyörittänyt. No niin, mä pyyhin tällä hikeä otsalta. Tämä on käyty nyt tämä uusperheen hurja prosessi läpi. Nyt me mennään seuraavaan, joka olisi sitten sitä, mitä jos uusperheessä olisi tämmöinen tilanne, että tähän soppaan, mitä mä sakeutettaisiin sillä, että siellä olisi nepsyhaasteita. Mä en tässä yhteydessä ota nyt aikuisten neurokirjoja, koska SUPLI, eli tuo Suomen uusperheen liitto, on tehnyt ansiokkaasti hyvää hanketyötä. Heillä on ollut tämmöinen neurokirjo uusparisuhteessa hanke. Niin keskitytään tässä yhteydessä siihen lasten näkökulmaan kuitenkin. Mitä jos se toisen lapsi tuntuu aivan kummalliselta toiminnassa? Lähtökohdaksi otetaanpa sellainen perinteinen, että usein neuropsykiatrisen oirekuvaa omaava lapsi on saanut osakseen voimakasta aikuisen auktoriteettia ehkäpä ja voi olla, että aikuinen on luovuttanut ja vähän väliinpitämätönkin tai lapsella voi olla huonommuuden tunnetta ja arvottomuutta ja itsetuntokin on laskenut ja on semmoisessa negatiivisuuden kierteessä ja jollain lailla siinä voi olla myös vanhempi itse mukaan. Ja kun tämmöinen tilanne on uusperheessä, jossa toisella aikuisella ei ole biologista sidosta toisen lapseen, niin eikä ole ehkä tietoa ja taitoakaan. Ei ole välttämättä kummallakaan puolisosta kohtaamaan semmoisia haastetilanteita. Tai joskus voi olla myös niin, että ei-biologinen, siis se bonusvanhempi tarviikin sanottajaa ja keinoja siihen, että miten ottaisi puheeksi puolison lapsen käytöksen takana olevat syyt. Tai on vaikka huomannut, että tässähän voisikin olla jotakin nepsyhaasteiden mahdollisuutta. Tai jo olemassa oleva neuropsykiatrinen diagnoosi ja että miten se saada sitä tähän meidän uuteen arkeen tätä sovellettua paremmin tätä rutiineja ja kohtaamista. Ja uusperheen, mutta tietenkin myös ihan muidenkin perheiden dynamiikkaa haastaa ihan ymmärrettävästi se semmoinen haasteellinen toiminta, esimerkiksi vaikka arkistruktuurin puute tai hirveän tiukka arkistruktuuri, jota sitten taas jos perheessä on muita lapsia, jotka ei ole tottunutkaan semmoiseen, niin jotenkin sitä pelisääntöjen huomioimista ja nimenomaan se erityisen huomioimista. Voi olla jotakin konkreettisia jumiutumisia siirtymätilanteessa tai tunnesäätelypulmia. Ja mä nyt ihan luvalla kerron tämmöisen asiakasesimerkin, kun minusta se oli jotenkin avaavaa, kun eräs uusperhevanhempi pohti puolisonsa lapsen käytöstä. Hän oli tämän bonusvanhemman omat biologiset lapset oli kasvatettu sille jotenkin autoritäärisemmin ja ihan kuvasi sitä, että ne kuunteli aikuisen ohjeistusta ja toimi aikuisen ohjeisiin jotenkin luontevasti hänen kokemuksestaan. Ja nämä puolison lapsen haasteet ja jumitumiset mukavaankin tekemiseen lähtiessä tuotti bonusvanhemmalle ihmetystä ja monenlaista tunteita ja lapsen käytöksessä sanottamiseen. Hän sitten sai ihannetilanteissa tukea tältä puolisolta, eli tämän biologiselta vanhemmalta. Ja kyseessä oli ADHD-lapsi. Jos näin voi ADHD-lapsiksi nimetä näin. Joo. No, ihannetilanteet oli heillä niitä hetkiä, kun lapsen käytös ei haastanut sitä muuta perhettä. Eli vaikka niitä muita lapsia tai ei näkynyt muiden lasten käytöksessä tai vaikka äärimmäisissä tilanteissa esimerkiksi perheen aikuisten kireinä väleinä. No, nämä perhedynamiikan haasteet heillä helpottu, koska tämä biologinen vanhempi oli hyvin tietoinen lapsen haasteista. He olivat käyneet sopeutumisvalmennuksessa, hän oli ottanut hyvin paljon selvää asioista, oli saanut jo luotua sitä struktuuria ja toimintamalleja ja toiminnanohjausta saanut tuettua lapselle siinä heidän omassa elämässään ennen sitä uusperheeksi alkamista. Eli hän osasi sanottaa tilanteita sekä toiminnanohjausta puolisolle, joka taas puolestaan oli aika hienosti näin, että hän oli lapsen etua kiitettävästi huomioiva ja kiinnostunut edistämään sitä hyvää toimintaa.
Ja he kertoivat sitten, että lapsen oirehintaa oli heidän kuvaamana jotenkin helpompi ymmärtää empaattisemmin, kun ne perheen aikuiset osasivat tunnistaa sitä oirekirjoja ja taustoja myös lisätietoa tietenkin hankkimalla. Mutta eihän kaikilla mene näin hienosti tämäkään uusperheissä, mutta toki ensin tai muissakaan perheissä. Tämä oli tämmöinen oikein semmoinen sydäntä lämmittävä esimerkki, että kun saisi heidät kertomaan asioista ihan kasvatustenkin joskus kokemusasiantuntijoille. Joskushan niin lapsen haasteet tosiaan voi kärjistää aikuisten välit jopa eroa, mutta se ei ole missään nimessä lapsen vika ikinä. Lapsia voi tarvita jatkuvaa tukea ja ohjausta ja apua tai joskus lainausmerkeissä vaan sitä ymmärrystäkin toimintansa kohtaan. Mutta joka tapauksessa on huolehdittava erityislapsen arjen rutiineista ja säännöllistä syömisestä, riittävästä unesta, liikunnasta, ihan samoja mitä muillekin lapsille totta kai. Aikuisten on mahdollisesti muokattava ympäristöä ja arkitoimia häiriöttömämpään suuntaan, tuettava lapsen toiminnan ohjausta, tuettava muita perheenjäseniä haastetilanteissa. Sitten voisi sanotettava omia ja toisten tunteitakin, jaettava tietoa ja ymmärrystä haasteista ja oirekuvista ja keskityttävä siihen uusparisuhteeseen, joka on tuonut ne lapset tai lapsen yhteen. On siinä melkoinen, mä ajattelen, että vaatimusta ja tarpeiden määrä on aivan älyttömän hurja ja tiheä ja on melkein jo viidakko. Että se voi oikeasti olla todella raskasta. Mutta lapsen neuropsykiatristen erityispiirteiden sävyttämä arki voi tuoda siihen uusperheeseenkin paljon hyvää, just siis sen erityisyytensä kautta. Se on jotakin semmoista, mitä uusperhe jo itsessään tuo, mutta vielä laajempana rikkautena ja ymmärryksenä. Ja minä uskallan tämän sanoa siksi, koska tämä esimerkki äskeisestä perheestä, niin tämä bonusvanhempi itse kuvasi, kuinka toisen lapsen voimakkaat tunnekokemukset ja semmoinen valmius heittäytyä erilaisiin tilanteisiin, kun ne aiheutti alkuun semmoisen, että en pysy kartalla yhtään, niin nyt ne on heidän elämässä semmoinen ihana rikkaus ja mahtava opinpaikka kuulemma koko porukalle. Taputon käsiäni mielessä tällä. Mutta sitten semmoinen näkökulma, että onhan se myös ymmärrettävää, että uusperhevanhempi on haastavaa löytää paikkansa roolissa, mitä aktiivisemmassa roolissa sitten vaikka se muualla asuva biologinen vanhempi on. Esimerkiksi puhun tästä siksi, kun mä ajattelin, että semmoinen, niin voi olla semmoinenkin tilanne, että uusperheessä on vaikka yritetty kaikessa, mutta se lapsen toinen kotivanhempi ei jaksa ylläpitää aina sitä samaa hyvää ja lapsen rutiineja tai vaikka positiivisen kautta näkemistä tai kohtaamista. Voi joutua kokeilemaan moniakin toiminnanohjauksia, erilaisia tukimuotoja, voi joutua päivittämään niitä, tai entäs sitten, jos se uusperheen aikuinen ei jaksa eikä malta tai ei osaa tai jotenkin ei ehkä haluakaan. Ja silloinhan se vie lapsen haasteelliseen asemaan, jos näkemys kotien välillä on kovin erilainen ja asumista värittää jotenkin ne aikuisten väliset ristiriidat, tai onpa sitäkin ollut joskus, että ajatellaan, että se toisen kodin vanhemmat on ihan turhia hössyttäjiä tässä tilanteessa, että lapsi nyt on vaan hankala ja sittenhän voi olla niin, että oirekuvat voi näyttäytyä hyvinkin erilaisena eri ympäristöissä, eli näissä lapsen eri kodissakin. Mutta tämän kaiken paatoksen jälkeen kerron, että mä sanoinkin tuossa alussa siitä erityissaavuuskorteista, mistä sain sen ajatuksen. Mä näen työssäni tärkeäksi lapsen äänen esiin nostamisen ja tosiaan näitä keskustelukortteja aloitin tekemään lasten kanssa ihan semmoiseksi tueksi uusperheelle ja totta kai myös muillekin. Hyvin. Kortit on tosiaan täysin kesken, mutta mä luen nyt muutaman semmoisen, kun on lasten kanssa tehtyjä avauksia heidän ajatuksistaan siihen, että miten pystyisi helpottaa jotenkin sen bonusaikuisen pohdintaa tai sen bonussisaruksen pohdintaa, että miten se arki voisi toimia paremmin. Ja nämä on jotenkin, ehkä se vuorovaikutus voisi parantua ja ymmärrystä tulisi niin neuropsykiatrisiin oirekuviin kuuluvista erityisyyksistä. Joskus jumitun tilanteisiin, asioihin ja yksityiskohtiin. Anna minulle aikaa, äläkä painosta, koska se vain lisää jumittumista. Ohjaa mieluummin ajatukseni rauhallisesti muihinkin asioihin, niin ehkäpä pääsen liikkeelle ja tilanteesta eteenpäin. Ja mun täytyy nyt korostaa, että nämä on hyvinkin toimintakykyisten lasten toki erityislasten avaamia, mutta nämä on lasten suusta. Usein minun on hankala ottaa katsekontaktia sinuun. En halua olla silloin epäkohteleista ja epäkunnioittavaa sinua kohtaan. Minusta vain tuntuu hankalalta ja haluaisin silti, että kysyt ja kuuntelit.
Sitten on yksi kortti, jossa että olen hyvin tarkka pukeutumisestani. Hyvinkin pienet yksityiskohdat, joita muut eivät ehkä edes huomaa, häiritsevät minua. En pidä pesulapuista, jotka hankaavat. Vaatteiden pitää tuntua helpoilta päällä. Joo, tämä on yksi asia, mistä on keskusteltu myöskin asiakastyössä. Miksi ne täytyy aina olla? Miksi se pitää aina sitä samaa paitaa? Joo. No sitten ruoanlaittajalle voi olla hyvinkin tunteisiin osuva. En haluaisi, että sekoittaisi ruokaa lautaselle tai tarjoiluastioissa, vaan esimerkiksi perunat olisivat erillään kanasta, salaatilehdet, kurkut ja tomaatit olisivat omissa astioissa. En halua loukata sinua, vaikka kieltäytyisin syömästä jotain valmistamaasi arkiruokaa tai erikoisherkkua. No, ihan pakko vielä yksi ruokaesimerkki, koska tässä on näin, että ruoka saattaa näyttää minusta hassulta tai vastenmieliseltä, vaikka olisit käyttänyt sen tekemiseen runsaasti aikaa. Ja esimerkiksi lusikka valmiina jogurttipurkissa saattaa aiheuttaa sen, etten halua sitä käyttää. Jep, elämän esimerkkejä. No, kun tässä nyt on näitä haasteita vaan ollut, niin no joo, että vaikeuksien luettelemisen ohella on tietenkin selvää, että uusperhe on mahdollisuus kaikille jäsenille. Uusperheen lasten hyvinvointi voi ihan oikeasti kohentua, jos vaikka on ollut sellainen tilanne, että aiemmassa tilanteessa ovat jotenkin jääneet vähemmälle. Riitaisessa perheessä esimerkiksi, että on se turvaa ja kiintymystä ja hoivaa saa nyt enemmän siellä uusperheessä, mahdollisesti näin. Tai bonussisaruksista, jos niitä on, niin niistä voi tulla myös tasaveroisia ja yhtämerkityksellisiä kasvu- ja oppikumppaneita kuin biologisista sisaruksista. Ja toimiva uusperhe tuottaa onnistuessaan jäsenille ihan aitoa onnellisuutta ja iloa moninnekin ihmissuhteineen. Ja tässä diassa nyt mä tuosta tuommoisesta kirjasta, kun tuossa on lähteitä kyllä lopuksi vielä näytänkin, mutta tämmöinen kuin uusperheen ABC, niin siinä oli tämmöinen tuntemattoman sanoin kirjoitettu juttu, että uusperhe valinnalla yhteen kudottu, rakkaudella vahvistettu, kaikella koeteltu. Mä itse aina ajattelen, että se on tunteiden vuoristorata ja verkosto, semmoinen pehmentävä pumpuli, ponnistava trampoliini, lämmin ja turvallinen peitto. Ja sitten olimme selättäneet haasteen toisensa perään, tajusimme, että meistä on tullut me. Meidän porukka, uskallettiin, pystyttiin, kestettiin ja selvittiin. Ja kaiken taustalla oli se rakkaus. Että paljon hommaa, mutta ihanahan se uusperhe oikeasti on. Siinä voisi olla ensiperhe tai ydinperhe, miten haluakaan sanoa, mutta siinä voisi olla myös uusperhe. Mutta siksi halusimme vielä nykäistä, okei, no se on tämmöinen varjokuva, mutta eihän siitä voi sanoa, että onko se jotenkin erilainen perhe.